tee se itse, niin kuin diy-kristillisyys. Eli rakenna semmoinen jumalakuva, semmoinen seurakunta, semmoinen hartauselämä nyt tässä niin kuin puhuttiin, ja tee se niin kuin palapeli silleen, kun sua huvittaa. Ja sitten jos ei se sun henkilökohtaisen niin kuin johonkin elämään sovi, niin vaihda seurakuntaa, vaihda ympäristöä, vaihda tapaa seurata kristinuskoa, vaihda kirkkokuntaa vaikka tai jotain. Hei, tervetuloa taas jälleen kerran Tekopyhät-podcastin uuden jakson pariin. Täällähän on Rebekka Palmi ja Juha Lehtonen. welcome, tervetuloa matkaan Kyllä. tähän jaksoon. Joo. Viimeksi unohdettiin muuten sanoa, että missä meitä voi seurata niin kuin meidän henkilökohtaisia tilejä. Totta. Niin totta. Eikä varmaan mainittu, että mistä tätä edes kuulee. Joo. No mutta jos kuuntelee, niin on kyllä löytänyt jo aika Siis hyvin perille. Joo. Mutta joo, eli Instagram, Rebekka Palmi. Ja Tai Juha Lehtonen. Joo. Niin sinne voi laittaa meille niinku viestiä, että Yes. hei, ihan sairaan huono jakso. Ei kun et oli törkeä hyvä lisää tätä. Joo. Tai sitten jotain muuta, jos tulee mieleen jotain Kyllä. palautteita tai aina kiva kuulla, Joo. kun joku laittaa viestiä. Ja me siis tehdään tätä podcastia nyt Aikamedian kanssa yhteistyössä ja Ajassa sovellus on semmoinen, mitä kantsii downloadailla ja katsoa. Sieltä löytyy paljon muutakin, mutta sieltä löytyy myös Tekopyhät. Joo. Toki meitä löytää Spotifysta ja kaikilta muiltakin alustoilta. Ja YouTubesta ehkä, muistaakseni. Joo. Te voitte itse katsoa, googlaa Joo. myös. Etsivä löytää. Kyllä, juuri näin. Mutta tänään mennään taas mielenkiintoisten aiheiden ympärille. Itsekäs kristillisyys Joo. teemalla mennään tänään. Ja ennen kuin mennään siihen, niin miten menee? Ihan hyvin. Äsken me äänitettiin Joel Variksen kanssa podcastia. Täytyy sanoa, että mä oon vähän zonessa siitä vielä. Joo, sama. Että se teki imas semmoiseen maailmaan, että mä toivon, että mä pääsen tähän uuteen teemaan nyt silleen käynnistymään. Mutta hyvä kuuluu. Nythän on niinku huhtikuuta eletään tässä ja kevät tuntuu tosi hyvältä. Vitsi toi lämpö ja aurinko. Oikeasti mä oon ihan eri ihminen. Jep. Joo, että nautin. Niin, sitten mitä muuta kuuluu. Tässä on tämmöinen vaimo täytti eilen 50 vuotta. Me ollaan nyt molemmat 50-vuotiaita. Onneksi olkaa vielä. Niin. Kautta. Niin. Mulla tulee aina semmoinen, että vai otan osaa. ei, kun kuule, tästähän se elämä vasta alkaa. Okei, kiva. Joo, mä yritän ottaa tosta kiinni. Mä kysyin eilen aamulla vaimolta, että no miltä sitä nyt tuntuu. Sitten se oli vähän silleen, no on kyllä hämmentävää. No siis oikeastiko siinä niinku tapahtuu jotain silleen No eihän siinä, yön aikana switchaantuu? niin, ei varmasti, mutta se on jännä niin kuin semmoinen, että miksi se tuntuu semmoiselta isommalta kynnykseltä No, kuin on se aikaisemmin. varmasti, niin. Joo, mutta siis totta kai samalla niin kuin voi sanoa, että tämän ikäisenä niin toivoisi, että nyt mä jo niin kuin oon mä ja voin olla niin kuin vapaasti ikään kuin oma itseni, ei tarvi enää etsiä valokeilaa, voi niin kuin jotenkin seistä kahdella jalalla omassa persoonassa. Ehkä se olisi sellainen hyvä juttu. Niin. No sä paljastit äsken, että lähdette kohta reissuun. Joo, me lähdetään juhliin meidän 50-vuotiaita tonne Nitsaan. Ihanaa. Se on ihanaa. Onko siellä hyvät kelit? Ootko kattonut? Joo, mä katsoin nyt, että siellä on jotain 20. Oi että. Se tuntuu niin hyvältä jo valmiiksi. Ja sitten siinä on makea juttu, että me ollaan ennen käyty Nitsassa, mutta mä oon nyt sitä tutkinut, niin siinä pääsee niin kuin puoli tuntia junalla, niin oot Monakossa, ja siitä puoli tuntia, niin oot Italiassa. Aivan. Menettekö te vetää tällaisen? Joo. Siis ehdottomasti. Joo. Ja se menee sitä rantaa pitkin se Joo. junaraide, ja Vau. se on niin Ai siisti. että kunnon tommonen, Jep. te näette kaikki leffamaisemia. Joo, se on ihan leffaa. Ai että. Niin, joo, sittenhän siellä varmaan pari kiloa potrampana tullaan takaisin, jos vedetään pastaa ja pizzaa, mutta Kyllä se saa. kuuluu asiaan. Niinpä, Joo. just näin. Mitä sulle kuuluu? No ihan ok, on tässä niinku paremminkin voitu, että ollaan oltu kipeänä. Tässä nyt mä oon ollut reilu viikon
alkoi vähän semmoisella lämpöilyllä ja sitten sen jälkeen ihan kuumetta ja kaiken näköistä ja koko perhe nyt sitten ollaan oltu tässä melkein viikon. Oi ja vitsi. siis hauska juttu, me oltiin neuvolassa ja sitten se oli semmoinen tämmöinen ihan ihme tämmöinen ryhmäneuvola, missä oli niinku muitakin. Okei. Ja sit mä siellä niinku flexasin silleen, että me ollaan muuten kertaakaan oltu kipeitä niin, puolen vuoden aikana. Oikeasti siis menikö 20 tuntia, niin Andres oli kuumessa. Sitten mä olin silleen, no niin, että ylpeys käy lankemuksen edellä. Jotain tällaista. Mutta toinen on varmaan sitten semmoinen juttu, että noihän siinä käy, että sitten kun jossain vaiheessa viette lasta päiväkotiin, niin kaikki taudit tulee niin. sitten. Me oltiin itse asiassa oltu nuorten leirillä. Noniin. Ja sen jälkeen tultiin kipeäksi, että ehkä se tuli sieltä. Olitko se vähän niin kuin back to work vai? No vähän niin kuin joo. Mä kävin vetää raamattutunnin. Oliko se sitten ihan starana siellä vaan? Ja... Mä olin vaan, kävin heitä keikan ja lähdin heitä keikkaa ja otit aplodit vastaan. Joo, ei tarvinnut hoitaa sitä. Katoin vaan, vilkutin Julialle silleen, että tsemppiä. Koita pärjää. Loppuaikaan. Ei vaan siis, mutta oli tosi kivaa. Joku tulikin kysyä silleen, miltä nyt tuntuu? Sitten mä vaan silleen, että no, eihän tässä ollut kuin puoli vuotta tai jotain vähän reilu, mutta ihan normaalilta se tuntui ihan samalta. Tosi kiva oli olla. Et huomaa kyllä, että ehkä kuitenkin on vähän silleen, että toinen jalka tuolla työelämässä sitten tässä samalla niin kuitenkin. Onko imu sinne? Ehkä vähän. Mähän menen siis kesällä kuukaudeksi töihin. Joo. Teet sä jotain leirejä vai mitä sä menet tekemään? Todennäköisesti olen osittain myös leirillä mukana, mutta enemmän sitten ehkä tuolla hoidon keskiviikko ja sunnuntai Jumalan palveluksia ja tollaista. Ei ole varmaan kerrottu seurakunnallekaan, mutta nyt tiedätte. No eli siis tämä on kiinnostava sikäli siis, että nyt sä oot ollut siis mammalomalla ja tää sä oot niin kuin, varmaan te olette sen verran käynyt sunnuntais, mitä olette ehtinyt tai pystynyt ja tälleen, mutta se ei ole tehnyt, sulle ei ole käynyt sit silleen, että sä oot huomannut, että ei vitsi, että tämä onkin kiva olla poissa. Niin, joo. Tavallaan joo. Joo. Että on semmoista vapautta siinä, niin kuin, että ei ole painetta koko ajan olla jossain tai niin kuin, tuu sitä stressiä siitä, että nyt mun täytyy tehdä tällä viikolla tämä puhe valmiiksi tyyppisesti. Että siitähän tulee aina se semmoinen tietynlainen niin kuin paine, että kun oli toi raamattutunti, niin mähän sain siitä sen saman paineen. Meillä oli siis muutto samalla viikolla. Ja siinä ei ollut mitään järkeä niin kuin, ottaa. Mä en niin kuin tajunnut sitä. Meillä oli muutto tiistaina ja sitten Julian silleen, että tajusit sä muuten, että se on perjantaina se sun opetus? Sitten mä olin silleen, joo, mä teen sen taas huomenna tai torstain, katsotaan. Jep. Niin sitä mulla ei ole ollut ikävä. Silleen, että tulee se semmoinen niin kuin vääränlainen stressi siitä, että nyt mun täytyy saada tämä aikaiseksi. Joo. Mutta sitä on ollut ikävä, että pääsee sanottaa paperille lainausmerkeillä sitä, mitä Jumala on puhunut niin kuin viime aikoina. Että nyt on vähän silleen, että sitä on vaan niin kuin mutustellut itsekseen sitä semmoista Jumalan suuruutta. Niin sitten. Toi on muuten mielenkiintoinen juttu, että onko tämä vähän tämmöinen pastorisyndrooma? Kyllä me tänään mennään aiheeseenkin, tähän itsekäs kristillisyys, mutta mä vaan nyt reflektoin tässä, koska jos mä karrikoin, niin mähän hoidan omaa hengellistä elämääni sillä, että mä palvelen niin kuin julistussaarna ymstehtävissä. Eli koska jotta mä saan synnytettyä jonkun puheen, munhan täytyy niin kuin olla rukouksessa Raamatun äärellä ja lukee hengellistä kirjallisuutta tai mitä ikinä se onkaan. Onko sä kuinka kristitty nyt ollut viimeiset kuukaudet tässä, kun sä et olekaan, sun ei ollut pakko olla? Ei, mutta siis tää on oikeasti tosi mielenkiintoista, koska mulla tuli tästä vähän niin kuin semmoinen kriisi, kun mä olin töissä tai kun mä olin vielä töissä. Että mä huomasin itsessäni juuri tämän, että mulla ei ole oikeasti aikaa mun hengelliselle elämälle muuta kuin sen kautta, että mä valmistelen opetuksia. Ja siitä tuli mulle vähän semmoinen kriisi, että että haluanko mä, että mun jumalasuhde on tätä. Ja se avautui ihan eri tavalla, kun mä jäin raskausvapaalle ja sitten sen jälkeen äitiyslom tai vanhempainvapaalle. Ja mulla tuli semmoinen totaalinen tyhjiö alkuun. Mulla oli silleen, että että mun ei tarvikaan nyt miettiä, että mistä teemasta lähdetään ensi perjantai nuorten illassa puhumaan ja
tälleen, että mun täytyy niinku alkaa itse silleen uudestaan rukoilee, rauhoittuu. Jep. Ja no nyt tietenkin se on ollut ihan erilaista nyt kun on lapsi. Niin kuin, että ei ole semmoista rauhoittumisen niin kuin, tavallaan aikaa muuta kuin yöllä. Niin. Mutta tietty nyt sitten se oma rukouselämä fokusoituu tosi paljon siihen lapseen. Tai silleen, ja niin kuin, mä luulen, että se muuttuu myös, että nyt sitten alkaa, että miten opettaa omalle lapselle. Ehkä se sitten pyörii kuitenkin vähän tommosen ympärillä, että miten sitä niin kuin vie eteenpäin sitä semmoista. Mutta joo, silloin kun mä olin vielä raskaalla, mullahan oli semmoinen niin kuin reilu kuukauden pätkä, ihan ei mitään. Niin kuin, mulla ei ollut töitä ja odottelin vaan, että vauva saapuu maailmaan. Silloin mä kävin tosi paljon kävelyillä. Silloin mulla oli niin kuin päiviä, että Vesa oli töissä, mä olin yksin himassa. Silloin mä oikeasti niin kuin jouduin tavallaan opettelemaan uudestaan, niin kuin pysähtyä Jumala eteen. Eli tämmöinen henkilökohtainen hartauselämä ilman tavoitetta piti opetella uudestaan. Joo, ja se oli hyvin mullistavaa omassa elämässäni. Vitsi, toi on, että mä oon ihan kateellinen sulle, pitäisiköhän munkin hankkeutua raskaaksi, kun kannattaa. Niin, kun siis kaikki viisaat hengelliset tyypit, niin nehän tekee tämmöisiä retriittejä. Joo. Ja mä aina aika ajoin haaveilen siitä, mutta en ole vielä saanut aikaiseksi kertaakaan tehdä. Ja mä uskon, että toi on se juttu, että kun mäkin olen aika pitkään tässä ollut niin kuin tässä palvelutyössä. Ja mun hengellinen elämä on tosi paljon sitä, että kun mä luen Raamattua, niin mä helposti huomaan, että mä luen sitä silleen, että mitäköhän mä voisin tästä jakaa. Niin sit siitä katoakin se, että kuka mulle Jeesus on henkilökohtaisesti. Joo. Mutta sitten mä oon myös toisaalta niinku kiitollinen siitä, että on ollut tää niinku työ, joka on vähän niinku pakottanut myös sen Raamatun luvun eteen, koska mä huomaan, että mä oon kyllä semmoinen vähän laiskaluonne. Että niinku, jos mulla on loma eikä olisi mitään syytä lukea Raamattua, niin mä sitä Netflixiä varmaan kattelisin aika paljon. Silleen, että se on pitänyt tavallaan ruodussa se niinku työ sillä hyvässä. Joo, toi on mielenkiintoinen juttu. Mä kun on nyt tälleen iälliseksi tullut, niin me siis nautitaan siitä, että kesällä esimerkiksi mennään johonkin niin kuin lämpimään maahan perheen kanssa. Nyt onko tässä 3 viimeistä kesää, niin mä oon niin kuin, koska tää jotenkin, mä heräsin tähän juttuun, niin mä juhannuskonferenssista oon ostanut jonkun hartauskirjan, jota me ollaan sitten käyty siellä niin kuin, onhan se kiva, niin kuin aurinko paistaa ja on lämmintä ja sitten sä juot siinä aamukahvia ja vähän croissanttia poskee ja sä avaat sen hartauskirjan. Ja me ollaan tehty niistä semmosia perheen yhteisiä hetkiä. Oi, ihana. Ja joskus se tarkoittaa, että ollaan vain mukaan 2, joskus siinä on muitakin, mutta siis tavallaan, että juuri siksi, että se on niin kuin tajunnut sen tärkeyden ja ehkä joku väline siihen on ainakin mulla tärkeä, niin kuin hyvä olla, ettei vaan niin kuin, no joo, mutta joo, toi on mielenkiintoinen juttu. Joo. No hei, mennään aiheeseen. Vähän pitemmät kuulumiset tähän väliin. Joo. Okei, mä alustan tätä nyt tälleen. Aiheena itsekäs kristillisyys ja tää niinku syntyi tää aihe semmoisesta havainnosta, että mä tosi paljon huomaan itse toimivani näin, mutta myöskin niinku seurakuntakuvioissa ja sitten tässä niinku kristillisyydessä, varsinkin nyt ehkä somessa, niin on semmoinen, mikä nyt sillä olisi hyvä otsikko, tämmöinen niin kuin tee se itse, niin kuin diy-kristillisyys. Eli rakenna semmoinen jumalakuva, semmoinen seurakunta, semmoinen hartauselämä nyt tässä niin kuin puhuttiin, ja tee se niin kuin palapeli silleen, kun sua huvittaa. Ja sitten jos ei se sun henkilökohtaisen niin kuin johonkin elämään sovi, niin vaihda seurakuntaa, vaihda ympäristöä, vaihda tapaa seurata kristinuskoa, vaihda kirkkokuntaa vaikka tai jotain. Ja sitten taas tee siitä siihen aikaan sopiva. Ja siinä, missä jollekin, tämä on tyypillistä niin kuin vaikka siinä tilanteessa, että tulee perheellisäystä, niin kuin nyt teille on tullut, niin yhtäkkiä sitten sä muutatkin sen sun vaikkapa, että seurakunta ei enää olekaan niin tärkeä. Itse asiassa mä voinkin olla kristittynä ilman seurakuntaa. Niin.
yhdessä vaiheessa Fidalla me havahduttiin semmoiseen tilanteeseen, että miten meidän lähetystyöntekijät voivat, niin kuin heidän hengellinen hyvinvointi, vaikkapa semmoisissa lähetyskohteissa, missä on tosi heikko seurakunta tai lähetti ei vielä osaa paikallista kieltä, niin että hän ei voi osallistua paikallisella kielellä siihen jumalapalvelusmeininkiin. Ja sitten alettiin kuulee, niin kuin, että itse asiassa he kokee aika hukas sen kanssa, että miten mä huolehdin mun niin kuin uskoelämästä, ja sitten joutuu tekemään vähän semmoisen self-made Christianity siellä. Ja sitten vielä niin kuin tässä tämmöinen, niin kuin, että me eletään tosi itsekästä, itsekeskeistä aikaa. Niin mä kohta tästä jauhan lisää, mutta siis saat sä kiittää tästä teemasta? Joo, saan todellakin. Joo. Onko sulla joku ajatus siitä? No siis mun mielestä just tosi pinnalla oleva juttu. Ja niin kuin varsinkin just näkee somessa, että niin kuin sitä, että ehkä keskustelua just siitä, että just joku seurakunta ei sopinut, tai en mä tiedä näkeekö niin paljon keskustelua somessa, mutta siis olen kuullut että keskustelua, että jos joku seurakunta just ei niin kuin sopinut itselleen tai jotenkin ei tykännyt olla siellä, niin sitten heti niin kuin vaihtaa. Toi on mun mielestä kyllä itse asiassa aika vanha ilmiö. Onhan niin se vanhakin, joo. Pompitaan silleen ehkä seurakunnasta toiseen niin kuin sen oman mielen mukaan. Ja sitten musta oli hauska, tuli just semmoinen Reelsi vasta, ehkä säkin olet nähnyt sen, kun siinä on tämmöinen ylistyksen johtaja niin kuin selittää siitä, että joku seurakuntalainen tuli antaa palautetta sen jälkeen, ihan tämmöinen perus, mitä vieläkin kuullaan, että mä en tykännyt tästä ylistyksestä, mä en saanut tästä mitään. Ja sitten se on silleen, että okei, että ei me sua palvottukaan. Niin. Silleen, että ei me nyt sulle laulettu. Mikä oli mulle sun, että niinpä. Todella kova. Että niinku kaikki on kääntynyt silleen, kun joku astutaan seurakuntaan sisään Jumalan palveluksessa, että mitä mä saan tästä. Toi on niin iso juttu toi niin kuin, että siis mäkin varmaan on kysynyt itseltäni ja muilta, että saiko tosta mitään. Niin. Tai mä kommentoin, että no ihan hyvä, mutta en mä oikein saanut tästä mitään. Ja se fokus on kääntynyt täysin itseen. Niin, just se. Joo. Vau, toi on pysäyttävä ajatus. Ja vielä palaan äsken äänitettyyn podcast-jaksoon Joel Variksen kanssa, jossa niin kuin taas sitten varmaan yksi niin kuin tekijä, miksi hän kääntyi hellutalaisesta ortodoksiksi, oli tämä, että fokus ei ole siinä yhdessä seurakunnan jäsenessä. Niin. Että se koko jumalanpalvelusyhteisö ja se koko kirkko on niin kuin kääntynyt Kristukseen päin. Ja sä voit olla mitä mieltä vaan, mutta jos se on vähän niin kuin, että liityt tähän tai sitten pysy ulkona. Joo. No ehkä ihan näin he sanottaisiin sitä. Niin, mutta sitä mä niinku mietin just siinä keskustelussa, mikä niinku tuli mulle mieleen, että kun mullakin on tuttu, jos tiedän, että on vaikka, sanotaanko se nyt kääntynyt ortodoksisuus? No, mä en tiedä, miten se sanoo. Onko kristinuskon sisällä kääntyä? En mä tiedä. No, liittynyt ortodoksi kirkkoon. Niin, okei. Tää on hyvä. Mennään sillä. Niin että meidän niin kuin jo kokoukset itsessään, niin kuin Jumalan palvelukset, nehän on välillä vähän semmoista sillisalaattia. Niin kuin ja muutenkin just kaikki, että just teologia, mistä puhuttiin. Ja no, vähän kaikki on semmoista, että ei oikein tiedetä, miten se asia nyt on. Ja joku vähän päättää, että miten se nyt menee ja milloin näyttää miltäkin. Ikinä ei voi tavallaan tietää, että miltä se Jumalan palvelus tulee näyttämään tai että hyväksytäänkö täällä nyt nämä asiat vai nämä asiat. Riippuu siitä, kuka sitä vetää ja kuka siellä puhuu. Niin että tuohan se sitten totta kai semmoista turvaa siihen, että kun sä tiedät, että se on aina sama, kun sä meet sinne. Ja siellä on samat jutut tulossa ja muuta. Niin just se, että se ei ole niin itsekeskeistä se kulttuuri, niin kuin mitä vaikka meillä sit on. Ja mä siis tunnistan tässä itteeni tosi paljon, koska mä juonan paljon tilaisuuksia ja mä haluan tehdä sen Jumalan palveluksen tavallaan mun näköiseksi juonnon kautta. Kyllä. Ja sitähän se on. Ja sitten tavallaan mä otan semmoisen vastuun siitä, että mä saan tehdä nyt täällä tänään, mitä minä haluan. Mä vedän tähän tämmöisen leikin, jos mä haluan. Ja silleen, että niinku, kyllä. Missä minulla on hyvä olla. Just näin. Ja sit mä oon joutunut tosi paljon niin kun,
opetella sitä, että hei, että mä en tuota tätä itselleni, tätä tilaisuutta. Niin. Ja silleen, että mä ymmärrän sen, että tässä Jumalan palveluksessa on nuoria, mutta on myös vanhoja. On sellaisia, joille tämä on epämukavuusalue ja tämä on mukavuusalue ja jotkut tykkää. Ja sitten niin mä oon vuosien saatossa niin alkanut oppia sitä silleen, että hei, me otetaan tähän väliin niin sitä, mikä sopii vaikka vanhemmalle sukupolvelle. Ja. Vaikka nuoret ei nyt tykkäiskään siitä. Ja toisinpäin. Niin mutta se on ollut aika silleen, niin kuin matka. Tai silleen. Tämä on tosi iso teema. Meillä myöskin tämä ratkaisukristillisyys niin kuin alleviivaa sitä henkilökohtaista kokemusta. Ja me sanotetaan tosi paljon silleen sitä, niin kuin, että ja meidän todistukset on siis sitä, että kuinka minä kohtasin Herran ja näin poispäin. Ja me myös luetaan Raamattua aika paljon silleen, niistä me otetaan ne niin kuin sankarit sieltä ja on se yksilön tarina. Jep. Mutta sittenhän Raamattua voisi lukea tosi paljon yhteisöllisestikin, jos haluaisi. No mä väitän kuitenkin, että tämä on niin kuin erityistä aikaa suomalaisessa kristillisyydessä, niin kuin mitä liittyy tähän niin kuin itsekkyyteen. Ja mä en ole niin kuin tämän väitteen kanssa yksin. Mä oon kuunnellut kirjaa Itsekkyyden aika, jonka on tehnyt Liisa Keltikangas-Järvinen. Hän on tämmöinen niin kuin emerita-proffa nyt, minkäköhän alan, mutta siis tämmöisen kasvatusalan proffa, hyvin arvostettu. Enkä tiedä siis, onko hän kristitty, mutta kun mä sitä oon lukenut tai kuunnellut sitä kirjaa, niin mun mielestä nämä resonoi tosi paljon kristillisyyden kanssa niin kuin yksin. Ja mun mielestä tämä on tosi kristillistä sisältöä. Mä heitän tähän nyt muutamia tämmöisiä niin kuin hänen teesejä ja luonnollisesti toistan niitä teesejä, mistä mä itse samaa mieltä. Vaikka en mä nyt kyllä löytänyt, mistä mä olisin eri mieltä, mutta anyway. Tämmöisiä teemoja tämä Keltikangas-Järvinen sanoo, että ihmisiä ohjataan nykyään jatkuvasti kehittämään itseään, rakentamaan omaa henkilöbrändiä ja tavoittelemaan omaa hyvinvointia. Ja nämä kaikki kolme, siis itsensä kehittäminen, oma henkilöbrändi ja oma hyvinvointi myös mun mielestä on tosi niin kuin semmosia, miten me seurakunnissa, me melkein myydään kristinuskoa tälle. Totta. Tulee paremmaksi versioksi itsestäsi. Niin, kyllä, joo. Että se on tosi huolestuttavaa. Hän väittää näin, tämä Keltikangas-Järvinen, että se mikä nähtiin ennen narsistisena on tullut normaaliksi. Ja hän siis ei puhu narsismin diagnoosista, vaan niin kuin niistä, että miten narsistinen ihminen käyttäytyy. Sitä melkeinpä ihannoidaan nykyään. Että kun joku oikein on niin kuin, rakentanut elämänsä minästä käsin ja on vain kiinnostunut itsestään ja hylkää kaikki muut ihmiset ympärillään ja niin kuin perustelee toimintansa sillä pelkällä omalla hyvinvoinnillaan, niin me ihaillaan häntä. Hän sanoi näin myöskin, että ihmissuhteesta tulee välineitä. Me kysytään ihmissuhteessa, mitä hyötyä tästä on minulle. Ja tämä on niin kuin järkyttävän totta. Meille saattaa jopa olla niin, että koska olisi hyvin kristillistä ajatella niin, että seurakunta, ne ihmiset seurakunnassa on niin kuin arvo sinänsä ja on arvokasta, että mä vaalin yhteyttä heihin. On hyvin kristillistä ajatella, että mun perhe, isä, äiti, siskot, veljet on semmoinen, joihin mä vaalin yhteyttä. Mutta nykyaika opettaa meitä, että jopa sun lähimmät ihmissuhteet, saati avioliitto tai tämmöiset, niin jos et sä siitä saa hyötyä, hylkää ne. Joka on niinku, no joo, tämä saisi me olla mun mielestä. Niin. Sano vaan. En mä tiedä, jotenkin aika vahva ajatus. Tai siis silleen, että pelottava ajatus. Niin. Mutta sitten toisaalta niin totta, kun miettii vaikka avioerotilastoja, niin sehän on ihan jäätävä. Niin kuin se, että, ja varmasti perustuu isosti tuohon noin, että ei enää saanut siitä ihmissuhteesta sitä, mitä ajatteli. Joo, siis työelämä. Kaikki on siihen, niin että semmoinen, jos et hyödy, älä niin kuin lopeta heti ja vaihda. Joo, yhdessä tämmöisessä
ohjelmassa oli semmoinen kampanja, irtisanoutumiskampanja, että ne aina juhlista, jos joku irtisanoi. Okei, nätti. Ehkä joku nyt jos ei ole kuunnellut sitä samaa ohjelmaa, niin tunnistaa tästä sen, mutta tavallaan se ihan hauska juttu siis silleen, että totta kai jos sulla on ihan hirveä työpaikka, niin joo. Sitten jos haluat toteuttaa itseäsi ja niin kuin vihdoin mennä sitä kohti, mitä sä tunnellut, mutta et ole uskaltanut, niin joo, totta kai. Mutta sitten just, onko siinä myös sitten tämmöinen negatiivinenkin puoli? Siis tässä niinku täytyy erottaa, niinku, että jos on vaikka sairas ihmissuhde ja niin, väkivaltainen ihmissuhde. Totta kai. Mutta kun tämä niinku ei ole enää sitä laatua, vaan tämä on sitä, että tämä Keltikangas Järvinen esimerkiksi puhuu siitä, että kuinka arvokkaita kokemuksia meidän lapset ja nuoret jäävät paitsi, kun he eivät vaikka opi sopimaan riitoja. Niin. Ja he eivät opi niinku käymään niinku vaikeita asioita läpi, vaan aina se ratkaisu on, niinku, että irtaudu, hylkää. Ja sitten sit tulee käyttäytymismalli niin kuin meillä myös aikuisena. Niin kuin, että kun mulla tulee nyt sunkaan biiffiä, niin mä en käsittele sitä, vaan mä vaan hylkään sut. Totta. Ja mulla jää niin kuin tämmöiset perusihmissuhdetaidot ja kaikki tämä, niin kuin, mitä tapahtuu siinä prosessissa, että me joudutaan puhumaan vaikeasta asioista, antaa anteeksi, pyytää anteeksi, kuinka niin kuin arvokkaita asioita ne on. Ja siis yhdessä vaiheessa, tai varmaan vieläkin osittain, mutta oli just semmoinen niin kuin trendi näistä rajojen laittamisesta. Ja niin kuin, siis ehdottomasti rajojen laittaminen on hyvä. Mä en halunnut, että ihmiset kuulee meitä niin kuin tahalleen väärin. Mutta tuli hyvä näkökulma mun mielestä someen vähän aika sitten, mikä vähän levisi semmoinen postaus, missä niin kuin puhuttiin semmoisista niin kuin vääristä rajojen niin kuin laittamisesta. Että ei ole enää valmis tekemään mitään työtä ihmissuhteen eteen. Just näin. Tai ystävyyssuhteen eteen silleen, että jos sä oot vaikka luvannut mennä jonnekin tai sä oot luvannut tehdä jotain, mutta susta ei nyt vaan tunnu siltä, niin sä et mene sinne. Mutta se rikkoo aika paljon sitä ystävyyssuhdetta. Jep. Hän ei niin kuin enää luota siihen, että sä olisit oikeasti valmis pitää niistä asioista kiinni, mitä ollaan sovittu tyyppisesti ja monta muutakin niin kuin näkökulmaa tuohon noin. Mutta varmasti ollaan menty tosi paljon siihen suuntaan. Ja tämä niin kuin, miksi tämä on niin suosittu ajatus, niin siinä on siis lupaus. Eli se lupaus on, että itsekkyys tekee onnelliseksi. Siis se lupaus jää täyttymättä aina. Niin. Ja tämä Keltikangas Järvinen siis sanoo näin, että kun ihminen keskittyy liikaa itseensä, hänen hyvinvointinsa heikkenee. Ja tämähän on niin kuin, meillä on niin kuin valtava hyvinvointiteollisuus ja business pyörii sen ympärillä, joka sanoo juuri toisinpäin. Mitä enemmän keskityt itseäsi, sitä paremmin voit. Niin. Ja nyt tämä niin kuin proffa, joka aika väkevin väittein ja niin kuin siis aivotutkimuksen ja kaiken kautta sanoo, että tämä ei pidä paikkansa. Hän sanoo, että mitä enemmän ihminen keskittyy, tai jos ihminen keskittyy liikaa itseensä, niin hänellä lisääntyy ahdistus ja riittämättömyys. Hän sanoo näin, että nuorten ja lasten mielenterveysongelmat johtuu siitä. Ja hän sanoo sitä, että meidän niin kuin yhteiskunnassa tämmöinen yhteisöllisyyden kokemus on heikkoa siksi, että meillä on tässä jo niin kuin useampi sukupolvi kasvatettu niin, että keskity vain itseesi. Hän niin kuin tuo tämmöisiä esimerkkejä tässä, musta ne oli niin kuin kamalan tosia. Eli esimerkiksi lasten kasvatuksessa tämmöisiä ääriesimerkkejä oli näin, että äiti saattaa kysyä ulko-ovella lapselta, että saako äiti tänään mennä töihin. Äiti saattaa kysyä, tai isä lapselta, että muru, että onko sulla nälkä, pitäisikö sun syödä jotain, pitäisikö sun vaipat vaihtaa, pitäisikö meidän mennä suihkuun tai pesulle. Eli me sanotetaan asioita ehkä tahattomasti, eli me ollaan jo päätetty vaikka, että varmaan pitäisi mennä pesulle, mutta sitten me muotoillaan se kysymykseksi ja itse asiassa loppujen lopuksi päädytään, jos lapsi sanoo, että ei, niin ei tehäkään. Ja tämä just sanoo, että lapsella nämä aiheuttaa suurta turvattomuutta. Niin. Jos se on se striimi, ja ajatellaan meidän nyt kun omat lapset on nytten, meidän nuorin on lukiossa ja meidän 2 vanhempaa poikaa kävi amikset ja mä katsoin sitä amismeininkiä, että missä oli täysin avoin paperi. Rakenna itse oma
oma niin kuin polkusi, huolehdi itse kaikista päätöksistä. Mä huomasin, että niin kuin, varmaan johtuu perintötekijöistä, mutta että meidän pojat ei ollut ihan valmiita tekemään sitä. Ne selvisi niin kuin tutkinnoistansa, mutta oli todella vaikeaa. Mutta kuka tuon ikäisenä on? Niin kuin mä mietin itseäni, niin voi että mä oon onnellinen, että mä menin lukioon silleen, että se oli niin kuin silleen, että kaikki oli niin kuin ruudukoissa. Kulje polku, käy läpi, niin. Kiitos näkemiin. Ja tavallaan, että meidän niin kuin ihan päiväkoti-ikäisestä niin kuin sitten aikuisuuteen asti ihmiset kuljetetaan semmoisissa niin kuin valintojen poluissa, mihin he eivät ole kykeneviä. Ja se kaikki liittyy tähän siis ideologiaan, jossa keskitytään siihen, että sinusta tulee onnellinen ja tyytyväinen, kun kaikki valinnat on koko ajan auki. Niin. Ja nämä niin kuin, ja sitten se just sanoo tässä tämä Keetikangas Järvinen, että sen takia meillä on niin valtavat määrät mielenterveysongelmia, ahdistuneisuutta, koska ihmiset on täysin pihalla, ne ei ole koskaan, niille ei ole annettu turvallista perhettä tai turvallista yhteisöä, missä sulla onkin rajoja. Niin. Ja vaikka vanhemmuuden merkitys tämmöisenä, niin kuin, että sä asetat niin kuin, turvallista rajaa, niin se on niin kuin hukattu. Joo. Joo, toi on kyllä. Niin. No, me ollaan sitten siinä tilanteessa, että ne ahdistuneet nuoret käy meidän nuortilloissa. Ne käy meidän nuortilloissa ja ne on niinku, ne rakentaa tätä yhteiskuntaa. Että käykö tässä niinku heiluriliike? Ja mä ajattelen, että yksi syy, miksi porukka niinku haluaa kristinuskon äärelle, saattaa johtua tästä. Että kyllä. Joku just sanoi, että yksi, vaikka miksi nuoret miehet kääntyy kristinuskoon, on se, että kerrankin on joku, joka sanottaa, kuka on mies. Joo. Niin kuin, että kristiusko tavallaan tarjoaa semmoisen niin kuin selkeän raamin sille, että on mies ja nainen, on perhe, on niin kuin jotain, että kaikki ei olekaan vaan mössöä, niin. Vaan on jotain, niin kuin, ja kristinusko ikään kuin tarjoaa, että joku on totta. Niinpä. Ja on olemassa niin kuin perimmäinen hyvä, perimmäinen paha. Niin ehkä noin on semmoisia juttuja. Jep. Mä jäin miettimään kun siinä ihan alussa sanoit siitä, että yksi kohta oli se itsensä kehittäminen. Että me tavallaan myydään myös sitä meidän niin kuin brändiä, seurakuntaa sillä. Jep. Niin miten nyt sitten niinku lähestyy oikein, koska kyllähän se on myös yksi osa ihan kristillisyyttäkin semmoinen itsensä kehittäminen. Niin kuin siis tarkoitan, että jos niin kuin, vaikka tulee uskoon, niin siinä on aika iso matka päästä niin kuin siihen niin sanotusti pyhittymiseen. Joo. Niin mitä sä ajattelet nyt sitten, että miten me niin kuin voidaan tätä teemaa lähestyä? No mä toivoisin, että siis sehän on hirveän radikaali niin kuin ajatus, mutta mä toivon, että toi menisi niin, että sen sijaan, että jokainen tulee seurakuntaan ja kysyy, että mitä tämä tarjoaa mulle, ja mikä on se mun, että jokaisella olisi se henkilökohtainen, tiedätkö, opinto- tai opetuslapsauspolku ja Jumalan tuntemispolku, vaikka se tavallaan niin kuin varmaan Jumalalla on meillä jokaiselle niin kuin oma henkilökohtainen tarkoitus, niin mä toivoisin, että tapahtuisi sellainen niin kuin ajattelun muutos, että me alettaisiin kysyä jotenkin kollektiivisesti, kun me tullaan, on se solu tai on se sunnuntai, niin se olisikin semmoinen niin kuin me-lähtöinen kysymys. Eli mä tarkoitan sillä sitä, että kun mä tuun paikan päälle nyt perus Jumalan palvelus, niin mä kysyisin, että mitenköhän mä voin täällä palvella meitä. Tai mä voisin kysyä sen kysymyksen niin kuin ikään kuin en itsestäni käsin, vaan sillä tavalla, että miten mä voin auttaa muita. Tai vielä niin kuin isompi kysymys, että miten me voidaan yhteisönä olla tässä paikkakunnalla niin kuin kirkastaa Kristusta. Että ne kysymykset alkaisi, niin kuin, että se kristinusko tuottaisi sitä, että ne kysymykset alkaisi olemaan semmoisia, ei vain minä, vaan me. Ja sittenhän se siis tarkoittaa sitä, että jos nyt teillä Espoon helluntaissa ja meillä Jokelan Stationilla on joku näky, on joku, mikä on niin kuin seurakunnan johdon puolelta ja jopa Raamatusta löydetty yhteinen tarkoitus,
että kun henkilö tulee osaksi seurakuntaa, niin hän sanoo, että mä liityn tohon. Versus se, mitä aika paljon on, että kun joku tulee seurakuntaan, niin silloin se oma näky ja se kutsu, että se niin kysymys on, että hei, että miten mä saan kaikki mukaan mun näkyyn. Niin, miten kyllä. mä myisin mun näyn, että kaikki tulisi messiin. Niin voisiko se muuttua niin, että mä niin kuin nöyrryn. Ja, niin. Niin. Onko toi mahdoton paikka? Ei varmaan, tuli vaan tosta niinku ajatus, että joskus kun on nähnyt vaikka joidenkin seurakuntien hajaantumisen tai niinku rikkoutumisen, niin siellähän on ollut vahvasti ehkä tällainen ajatus, että johtajalla on näky, joihin muiden täytyy liittyä. Joo, toi on toinen puoli, totta. Et se ehkä hedelmistään puu tunnetaan, tai silleen, että siitäkin voi jo nähdä sen, että mihin se johtaa se semmoinen ehkä itsekeskeinen ajattelu. Että just, että mitä jos se olisikin ollut se me-kysymys muodossa, ja että se oltaisiin mietitty, että mikä on koko seurakunnan näky, eikä hei, että voisiko johtaja nyt miettiä sen näyn, mihin me liitytään. Joo, ei semmoinen one man show. Totta. Ja musta se on aika silleen jännittävää, että edelleenkin kuulee kyllä semmoisia, niin että tämä on hänen näky, me liitytään hänen näkyy. Ja se on mulla aina vähän semmoinen kysymysmerkki. En mä sano, että edelleen niin kuin silleen, että miten tämä toimii? Tai silleen, että mä saan tosta tosi paljon kiinni ja toi onkin mielenkiintoinen, että kuitenkinhan seurakuntaa täytyy johtaa. Niin. Mutta just, että jos sit seurakunta, jos sitä johdetaan niin, että vain yksi henkilö määrittelee sen johtamisen, niin se on niinku pelottavaa mun mielestä. Et siksi niinku tämmöinen, vaikka kollektiivijohtaminen on niinku aika heikkoa usein, mutta jotenkin, että se olisi edes kollektiivisesti koettu, että tämä on se, mihin Jumala meitä kutsuu, ja sitten siihen liittyminen. Niin. No joo, ei ole helppo. Tähän liittyy siis tämmöinen, ja tämä Keltikansjärvinen kritisoi siis tätä ajattelua myöskin. Tämä menee vähän toiseen asiaan, mutta kuitenkin, että kaikki kokemukset ovat yhtä oikeita. Eli tässä on niin kuin silta niin kuin siis ihan yleisesti, mutta myös kristillisyyden välillä. Ehkä meillä varsinkin helluntaissa on tämmöinen, että kun sä oot kokenut Jumalan tällä tavalla, Pyhän Hengen tällä tavalla, niin sitten se on se, miten sä kutsut, että muidenkin pitäisi kokea se. Ja sitten me ei voida kritisoida ketään, koska Pyhä Henki tuuli puhaltaa, missä tuuli tahtoo ja näin poispäin. Ja kaikki on niin vapaata. Ja sitten samaan aikaan se on niin kuin tosi turvatonta. Niin. Että voiko se oikeasti olla ihan mitä tahansa, koska ei ole olemassa vääriä tunteita, ei ole olemassa vääriä kokemuksia. Niin aikamoista. Niin, sehän vähän mitä toi Joelkin sanoi siinä, niin sano. Siinä, että miten se oli sanonut se joku hänen rippipappi vai kuka, että tapaa saa kuitenkin kritisoida. Niin se jäi mieleen kyllä. Kyllä. Että se kannattaisi ehkä meidänkin Joo, ja sehän tarkoittaa sitä, että mä asettaisin mun kokemukset niin kuin jonkun auktoriteetin alle. Niin. Että totta kai mä voin sanoa, että Jumala on se auktoriteetti, mutta joku nyt ihminen usein sanottaa sitä Jumalan auktoriteettia. Niin. Joo. Tämä tulee niin kuin, varsinkin meillä karismaattisissa piireissä, niin ei ole ihan helppo juttu. Kyllä. Itsekkyyden kulttuuri syntyy sosiaalisessa mediassa, eli silloin, miten minä tulen näkyvyksi, mä vertailen itteeni. Niin kuin sanoin, loputon valinnanvapaus, joka siis tuottaa ahdistusta. Sitten tämmöinen psykologinen kulttuuri, käänny sisäänpäin, kuuntele itseäsi. Tämähän on jännä, niin kuin, mehän sanotaan tämä näin kristinuskossa, että kuuntele Pyhän Hengen ääntä. Niin. Mutta itse asiassa meidän message on sama, mikä on vähän pelottavaa. Ja tässä niin kuin, aina ei tiedä, että onko se Pyhä Henki vai oma mieli, joka siellä puhuu. Joo. Ja tämä kuulemma tuottaa siihen sen, että ihminen siis jää loppujen lopuksi yksin itsensä kanssa, ilman yhteisöä, ilman rakenteita, ilman turvaa. Ja tämä on niin kuin aikamoista. No miten toi niin kuin pitäisi sitten ratkaista?
Joo, niin se on totta, että on helppo vaan luetella ongelmia. Niin. Kai tässä pitäisi niinku oikeasti ottaa vähän vastuuta siitä, miten me sanotaan tätä kristiuskoa. Niin. Ja millaisia meidän seurakunnat on. En mä tiedä, onko sulla joku ajatus? Niin. No varmasti, ja sitten ehkä, mä tiedän, itselle tuli mieleen just, että varsinkin ehkä nuorisotyössä, niin just tuo ajattelu, että pysähdy, kuuntele Pyhän Hengen ääntä, niin siinä pitää varmaan ottaa just se vastuu, että no nyt sitten kuunnellaan vähän yhdessä kuitenkin, mitä se Pyhä Henki nyt sulle puhuu, tai että mitä sä koit sen asian, ja niin kuin, onko se ristiriidassa Raamatunkaan ja mitä siinä on, että ei ehkä kuitenkaan just voi jättää yksin niin kuin ihmisiä noiden juttujen kanssa. Että. Niin kuin, tämmöinen, niin kuin, mihin kristinusko kutsuu? Sehän kutsuu lähemmäisen rakkauteen. Eli kutsuu niin kuin ajattelemaan toisen parasta, niin ulos itsestä. Se kutsuu uhrautuvaan elämäntyyliin, jossa niin kuin, kunnioitan toista enemmän kuin, tai niin kuin kilpailen toinen toistamme kunnioittamisessa ja pidän toista itseni parempana, ja, joka on niin kuin, todella vastoin sitä, mitä meille opetetaan. Kristinusko kutsuu syntien tunnustamiseen ja parannuksen tekoon, eli siis nöyrtymiseen. Niin. Siis mä just mietin niin kuin äsken tuossa noin, että pitäisikö kaikilla olla yksi ihminen, kenelle on niin kuin velvollinen tavallaan paljastaa kaikki. Niin. Että olisiko se olisi aika radikaalia. Eihän siis varmaan, mä veikkaan, että ehkä niin kuin työntekijöillä saattaa olla sellaiset. Niin. Mutta silleen, mitä jos jokaisella olisi sellainen? Tuossa on jotain tosi oikeaa. Siis oli se yksi ihminen tai oli se muoto mikä tahansa, mutta siis paikka, missä tulla niin kuin tunnustaa synnit ja myöskin ehkä saada niin kuin se semmoinen, niin kuin, synnin päästö. No, mutta siis kuitenkin ikään kuin, että. Kyllähän se vapauttaa, kun sanat asiat ääneen. Niin. Niinhän se on, että niin kauan kun ne on salattuja, niin kauan saat niissä niin kuin kiinni ja ne on jotenkin. Ja ehkä se liittyy just siihen, että me ei varsinkaan helluntaissa, koska meillä on niin tärkeää olla erilaisia kuin kaikki muut, niin meillä tämmöinen niin kuin rippi tai tämmöinen, niin kuin, nehän on niin kuin kauheita asioita melkein. Niin. Mutta sitten tavallaan sen niin kuin just tämä hyvä puoli on se, että, tai vielä jos sanotaan siitä, että miksi se on niin kuin hankalaa, on se, että sehän on siis oikeasti omavoimaisuutta, jos ajattelee, että mä selvin tästä yksin. Niin, kyllä. Tämä on vaan mun ja Jumalan välinen asia. Mutta eiköhän meidät ole just annettu toinen toisemme varten. Niin. Ja siis onhan se helppo sanoa Jumalalle kaikki. Niin. Kaikki, mitä mä oon tehnyt huonoa. Niin. Mutta että mä joutuisin sulle sanoa, niin mä olisin silleen, että voi tuska. Niinpä. Joo, se on totta. Niin. Se hyvällä tavalla niin kuin meidän ego joutuu kärsiä siinä. Ja just toi tommonen, niin kun puhuttiin tosta, niin kun, että miten se itsensä kehittäminen ja pyhittyminen sun muu, niin eihän se oikeastaan missään muussa pääse kehittymään kuin vaan ihmissuhteissa. Niin. Tai silleen, että joo, totta kai niin voi olla jotain tapoja silleen, että lopettaa joku addiktio tai tälleen, niin siinä sä joudut sen tehdä kyllä aika pitkälti itseksesi. Mutta niin muutenhan se kyllä on tosi pitkälti niin kuin siitä kiinni, että onko se yhteydessä muihin ihmisiin. Kyllä. Eihän muuten ihminen pääse kehittyä hirveästi, vai? Niin. Koska kiveä hioo. Niin, kyllä mä ajattelen niin, että siksi seurakunta on niin kova juttu, että kun se on niin vaikeeta. Että kristinusko, mähän siis väitän näin, että vähän niin kuin, että sä et voi olla kristitty ilman seurakuntaa. Ja tämähän niin kuin on vastoin, mitä moni ajattelee. Ja moni ajattelee, että se riittää, kun mä oon onlineissa tai mä kuuntelen hyviä saarnoja ja mulla on niin kuin, mun henkilökohtainen suhde on Jumalan kunnossa. Ja kun mä sanon tämän, niin mä tiedän, että moni niin kuin voi loukkaantua tai pitää mua ylimielisenä tai että mä nyt vähän niin kuin sanon, että mikä sä oot mua arvostelemaan. Mutta mä nyt oon silti sitä mieltä. Mun mielestä se on aika niin kuin jopa raamatullinen ajatus. Et sitten jos
menisikin sitten ton asian kanssa sillä lailla, niin kuin, että okei, että mitkä ne on ne mun ihmissuhteet, että onko mä ihmissuhteessa, missä mä joudun just tolleen niin kuin koetelluksi ja joo, ja sitten kyllä se yhteisö usein on se paikka, missä sitten niitä ongelmiakin on, ja se on niinku ehkä jopa Jumalan suunnitelma. Niin. Joo. Tämä Keltikangas Järvinen ei siis vastusta yksilöllisyyttä sinänsä, mutta hän kritisoi semmoista ylilyöntiä, jossa velvollisuudet katoo ja yhteisö menettää merkityksensä. Tämä on musta niinku hyvä tarkennus tavallaan, että tämä yksilön vapaus ei voi olla vaan pelkkää vapautta, ja niinku, vaan siis meidän täytyisi niinku kokea niitä velvollisuuksia. Että siitä syntyy se niinku oikeat ihmissuhteet. Niin. Ja velvollisuudet ei ole aina niinku miellyttäviä. Niin siis just näin. Kun mä oon kuullut myös niinku paljon semmoista, niinku, että missä on varmasti perää just meidän piireissä, koska me ollaan tosi semmoisia niinku vapaaehtoistyöntekijä niinku painotteisia seurakuntia, jossa sitten tosi moni niinku loppuun palaa, uupuu ja sitten ehkä kokee asiat suorittamisen kautta. Niin sitten voi olla, että me ollaan nyt sitten menty niinku siinäkin sille ääripäähän, että kaikki tuntuu suorittamiselta. Niin. Ja niinku yhtäkkiä ainakin meillä kävi silleen esimerkiksi korona-aikaan sen jälkeen kaikki vapaaehtoista hävisi. Jep. Ei olekaan enää missään, kun ne ymmärsivät sen, että tämä olikin vaan pelkkää suorittamista. Niin. Ja että enhän mä oikeastaan saanut tästä mitään. Niin kuin, se on mulle edelleen vähän semmoinen, niin että mä en osaa puhua tästä niin oikein. Mä en osaa selittää tätä näin ihmisille silleen. Joo, vitsi toi on, mä saan tosta niin kiinni. Että silleen, että joo, että totta kai mä ymmärrän, että se voi mennä suorittamisen puolella ja ei tarvitse tehdä Jumalalle mitään suorituksesta. Mä ymmärrän sen ihan täysin sen. Mutta sitten kun on kuitenkin niin kuin, kyllähän sä tiskitkin peset himassa, vaikka se tuntuu nihkeeltä. Tai siis silleen, en tiedä, en mä halua siis vertailla niin kuin tällaista palvelusta niin kuin mihinkään semmoiseen pakkotyöhön tai muuta. Mutta siis, niin jos vaikka kirjoitettaisiin tästä tämä kristinusko, niin. ja ajateltaisiin niin kuin ihmisen niin kuin hyvinvointia, niin mä ajattelen, että tommosen niin kuin nuoren aikuistuvan ihmisen siinä, missä minunkin, niin se tekee niin kuin minulle hyvää, että mä tekisin siis vastikkeetonta työtä, siis vapaaehtoistyötä. Eli mä tekisin jotain, mistä on hyötyä, ei minulle, vaan toiselle. Niin. Koska siinä tavallaan mä niin kuin, se tekee hyvää mun egolle, se niin kuin mun itsekkyydelle tekee hyvää. Sama anteliaisuus. Niin. Mun ei tarvitse liittää sitä kristiuskoa mitenkään, mutta et jos mun on antelias sydän, niin ihmiset mun ympärillä voi paremmin, niin mä voin paremmin. No sit kun siihen otetaan se kristillisyys, niin sittenhän se on vielä se, että okei, että en tee tätä vain, että se tekee minulle hyvää, minun persoonalle hyvää, vaan okei, mä teen sen niin kuin tekisin Jumalalle. Niin. Eli sitten siihen tuleekin semmoinen, niin kuin se motivaatio löytyykin sillä, että okei, että näin mä rakastan Jumalaa. Niin sitten se on silleen vielä niin kuin, että okei, että tää on niin kuin tosi tärkeää. Niin. Ja nyt jos ton niin kuin irrottaa ja oot silleen vaan, että itse asiassa mä en jaksakaan palvella, koska en mä saanut sit mitään. Ja se niin kuin, okei, tää on nyt taas just tätä näin, että joku pahoittaa mielensä, mutta siis tavallaan se pointti vaan, että kun mä oikein paljon kysyn, että no mitä mä tästä saan ja voiko mä nyt hyvin, niin mä oikein vellon siinä, että itse asiassa mulla oli kyllä siinä semmoinen tunne, että ehkä mulla oli vähän negatiivinen tunne. Ja tämä just tämä proffa sanoo, niin kun, että niin kun, jos sä kietoudut niiden omien tunteiden niin kun, ja ne rupeaa olla sulle totta, niin siis se vääristymä on ihan järkyttävä. Niin. Joo. No mä en osaa toistaa hänen viisata sanoja, siis mutta mä just kuitenkin. mietin silleen, että ollaanko me vähän niin kuin hukattu se, että miltä motivaatio tuntuu. Tai niin kuin, että pitääkö sen tuntua aina tosi hyvältä. Siis silleen, että niin kuin, mulla oli motivaatio kohillaan, jos mä sain siitä hyvän tunteen. Tarkoittaako se sitä? Koska siis eihän niin kuin, mä haluan sydämessäni palvella Jumalaa,
Mutta eihän musta nyt hyvältä tunnu herätä aikaisin tekee jotain juttua. Jep. Niin pitääkö mun päätellä sit siitä, että mulla ei ole motivaatio kohdillaan? Aivan. Joo. No, eihän se sitä tarkoita. Mutta musta tuntuu vaan, että me ollaan vähän silleen sekoitettu ehkä niinku. Se on niinku tämmöinen varmaan heiluriliike sit sieltä, niinku, että meillä on ollut vaikkapa mun vanhemmat on elänyt yhteiskunnassa, missä yhteiskunta ja yhteisö määrittelee sun tahdon. Niin. Me oltiin viime vuonna vaimon kanssa Tansaniassa ja me istuttiin autossa ja juteltiin vaan sitten, kuinka erilainen on Tansania ja Suomi. Ja sitten tuli vaan puheeksi niin kuin seurustelu ja avioituminen. Ja sitten tämä meinikäinen nainen niin kuin, siis silleen vilpittömästi nauroi meille, kun me kerrottiin, että niin, että meillä siis itse valitaan se, kenen kanssa seurustelee. Ja sitten oli silleen, että älä nyt viitti, et sä oot tosissas. Että eikö muka vanhemmat valitse niitä seurustelukumppaneita? Sitten okei. Niin. Ja sitten niin kuin, tää on niin kuin monessa päin maailmaa edelleen totta. Ja meillähän taas toi tuntuu absurdilta, kamalaa. Sitten on ihan niin kuin pimeyttä suorastaan. Mutta meillä ollaan tultu siis tuommoisesta vahvasta yhteisohjautuvuudesta ja yhteiskunta määrittelee, kuka sä oot, ja jokaisella on oma lokero. Ja vähän niin kuin näin on ollut Suomessakin, ei kovin kauan aikaa sitten, että jos sun isä oli Seppä, niin susta tuli Seppä. Ja nyt sitten ollaan niin kuin toisessa ääressä, missä kukaan ei voi enää määritellä sulle mitään. Ja mietin niin kuin tässä sitten seurakuntaa, että mikäköhän olisi niin kuin Jumalan mielen mukainen niin kuin tapa olla osa seurakuntaa, palvella siellä, tunnustaa johtajuutta, sitten samalla toimia johtajana, niin kuin, että mitä vastuuta siihen liittyy. Ja niin kuin, ei voi välttyä ajatukselta, että siinä täytyisi olla niin kuin struktuuri. Niin. Ja siinä täytyisi olla niin kuin jotain lokeroita, mihin ihmiset niin kuin tipahtaa hyvällä tavalla. Kyllä ehdottomasti. Mä oon sitä mieltä, että pitää. Muuten se on vaan kaos. Niin. Ja koska meidän niin kuin koulumaailma, työmaailma ja tämmöinen niin kuin kaikki, missä muissa yhteisöissä me ollaan, niin ne ei tue tätä. Niin sen takia seurakunta voi tuntua ahdistavalta ja jopa niin kuin jotenkin kahlitsevalta. Niin. Mutta sitten kun me mennään taas niin kuin kristinuskon niin kuin ytimeen tämmöiseen, niin kuin, että ei Kristus tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan. Että sitten yhtäkkiä se malli onkin tämä tämmöinen itsensä uhraava niin kuin rakkaus, joka antaa kaikkensa toisen edestä. Mutta se on oikeasti siis, se on ollut ainakin itselle tosi vaikea nuorisotyössä niin kuin opettaa se malli. Kyllä. Tai että nuoret niin kuin sisäistää. Toki jos tulee semmoisesta kodista, mistä on niin kuin ihan oikeasti ollut tosi selkeä, niin varmasti se niin, mutta tämä on ihan kauheata. Niin sano vaan, sori loppuun. Niin, mutta sitten niinku, että niinku, niin se on vaan tosi vaikeaa just sen takia, koska se kulttuuri on opetettu siellä koulussa ja somessa ja tälleen, niin sitten yhtäkkiä, mä tiedän, mä oon välillä vaan silleen, että mä jaksaa enää yrittää. No nyt te nuorena vanhempina tuutte varmaan huomaamaan sen, kuinka helppoa se lapsen kasvatus on, että siis kyllä mä koen välillä niin suurta niin kuin huonommuutta, kun mä mietin niin kuin, miten meidän lapset on kasvatettu. Seurakunnassahan sä huomaat, jos sä oot niin kuin pastorihommissa, että niin kuin kenen lapset on hyvin kasvatettu. Että kun ne tulee vaikka sun luokse, hei Rebekka, voiko mä tehdä jotain? Ja sitten on ne, jotka niin kuin kaivaa nenää sohvalla ja odottaa, että kuka tekisi mulle jotain. Niin joo, niin. Tiedätkö, että on niinku lapsia, joilla on opetettu tekemään kotityöt. Ja ne niinku tietää, että tätä elämän peliä pelataan silleen, että minulla on vastuuta ja velvollisuuksia ja sitten mulla on myös vapautta. Että se on niinku sellainen tietynlainen kombo. Ja niin mä välillä kanssa mietin, että kun me edelleen niinku joudutaan käymään keskustelua siitä, että pitäisikö astianpesukone tyhjentää. Että onko se niin kuin raskauttava tekijä, että selviikö se siitä henkisesti? No okei, nyt mä ihan vetin bussialla meidän lapset, ei ne ole tällaisia, mutta mulla on se tunne välillä, että oikeasti. Joo. Niin
kyllähän tässä niin kuin vanhemmilla on tosi se rooli. Niin on. Ei ehkä seurakuntakaan ole ihan se ensisijainen kasvattaja. Tai No niin kuin, ei ole missään, no joo, mutta joo. Joo. Mutta kyllä se niinku on välillä on vaan niinku just semmoisia hetkiä, että niinku, tiedätkö, jotkut mimmit kantaa niinku pöytiä ja tuoleja ja sitten iso liuta poikia istuu vieressä kattoo. Jep. Siinä kohtaa mulla meinaa vaan niinku räjähtää. Nyt hei, ihan oikeasti, että ettekö te niinku näe? Joo. Ja sitten ihan niin kuin järkijuttu, että jos me uskottaisiin näitä niin kuin tutkimustuloksia, että niin kuin, mä mietin niin kuin esimerkiksi, pitäisikö niin kuin meidän seurakuntina, meidän kristittyinä niin kuin alkaa niin kuin vahvemmin puhua myöskin se, että tämä niin kuin palvelijuus, epäitsekkyys tuottaa hyvinvointia. Pitäisikö meidän niin kuin nostaa sitä ääntä? No nyt tämmöiset proffat täällä nostelee tätä ääntä ja häntä varmasti kuunnellaan. Niin. Mutta kun tämä niin hyvin osuu yksin sen kanssa, mitä me jotenkin intuitiivisesti tiedetään, että tämä on totta myöskin niin kuin Raamatussa. Niin. Siis pitäisi ehdottomasti nostaa ääntä, mutta sitten mä mietin välillä, että onko se just siitä kiinni, että kuka sen sanoo. Niin. Että mä voin huudella kuinka paljon vaan, mutta tiedä sitten, uskotaanko sitä. Joo. Ehkä vaan meidän silmät pitäisi avautua sille Jeesuksen esimerkille. Silleen, että miten Jeesus eli. Niin ja sitten se, että jos me myydään niin sanotusti kristinuskoa tämmöisenä self-help, kehitä itseäsi, terapoi itseäsi, tule paremmaksi minäksi, niin houkuttelevaa kuin se onkin, niin ehkä meidän täytyisi niin kuin, että kun mä olin Tulisielussa puhumassa tuossa viime viikolla, olin Tulisielu ilta Järvenpäässä ja mä siinä sitten pohdin tämmöistä niin kuin puheessani tämmöistä kysymystä, että pitäisikö meidän niin kuin opettaa meidän lähetyskoulutuksessa enemmän sitä, että miten kuolla lähetyskentällä, siis ihan konkreettisesti kuolla. Okay. Sehän on mahdoton kysymys, mutta siis tavallaan mun pointti oli se, että me ollaan niin kaukana siitä, että mitä kristinusko voi maksaa. Niin. Ja me loppuun asti niin kun sanotaan, että ei, kun tästä tulee se hyvä elämä. Ja tästä tulee se niin kuin täydellinen turva ja taloudellinen menestys. Ja kun teet nämä, niin sitten Jumala vaan blessaa. Ja sitten kun me katsotaan niin kuin kristinuskoa globaalisti ja me katsotaan sitten kuitenkin meidän, niin kuin, että mitä tarkoittaa vaikka, että annat elämäsi lähetystyölle. Varsinkin, jos annat elämäsi semmoisen lähetystyölle, missä sä oot esimerkiksi täysin niin kuin vastakulttuurin kanssa joka päivä. Niin sä oikeasti teet niin kuin elämää ja ehkä perheen kanssa paikassa, missä sun henki on uhattuna. Niin. Missä sun niin kuin fyysinen sekä henkinen turvallisuus on joka päivä haastettuna. Ja nyt kaiken tämän mössön kanssa, mitä me niin kuin tässä ollaan tänään puhuttu, niin mikä järkyttävä, ihmistä hajoaa sitten tuohon noin. Niin että pitäisikö meidän niin kuin enemmän myydä self-helpin sijaan kristinuskoa tämmöisenä kärsimysjuttuna? No kyllä varmasti. Ja sitten yhdessä vaiheessa oli tosi paljon semmoista, että kun meillähän on näitä tilaisuuksia hirveästi aina, kaikennäköistä tapahtumaa, niin siinä uskontuloratkaisun yhteydessä niin vähän niin kuin tuotiin just sitä, että sun elämä muuttuu täysin. Ja silleen luvattiin ehkä vähän liian hyviä juttuja. Niin musta se on ollut nyt ihan tervettä, että sitä on pikkusen muutettu sitä näkökulmaa silleen, että sä saat sun niin kuin sisäisen rauhan niin kuin Jumalan kanssa ja niin kuin elämä ei tule muuttumaan välttämättä niin kuin tosta noin vaan. Todennäköisesti kun sä muutut, niin tulee hyviä asioita myös sun elämässä. Et niin kuin just ehkä se fokus pitäisi ottaa pois niin kuin isosti siitä, että niin kuin mitä se oikeasti tarkoittaa. Se, että sä niin kuin
oot kristitty Jeesuksen seuraaja. Niin. Jos sä luet Raamattua, niin eihän heille nyt ihan hirveän hyvin käynyt niille Jeesuksen seuraajille. Tämä juuri. Ja se on mun mielestä iso kysymys ennen kuin sä vastaanotat Jeesuksen, että olisitko sä oikeasti valmis siihen. Joo. Mun mielestä siinä on isosti kyse siitä. Kyllä. Että niinku, mä oon välillä miettinyt sitä, että mä oon pastori, niin mulle on tosi helppo sanoa jollekin tuntemattomalle heti kättelyssä, että moi, niinku joku tuntematon, moi, mä oon Rebekka, ja sitten niinku muutaman lauseen jälkeen tulee kysymys, mitä sä teet työksessä? No mullahan on hyvin helppo sanoa, että mä oon pastori, Kyllä. asia on esillä, ja se ei ole mulle vaikeeta. Mutta sitten jos mä en olisi pastori, niin mä oon miettinyt, että miltä se tuntuisi niin kuin oikeasti tuoda esille se, että joo, että mä itse asiassa seuraan Jeesusta ja mä oon uskovainen, koska tosi moni nuori sanoo sitä, että se on oikeasti aika iso kynnys. Ja mä oon välillä ollut silleen, mikä siinä on niin vaikeaa, Niin. mutta enhän mä teen tätä työkseni. Niin. Ja mun on vaikea asettua ehkä niihin kenkiin, mutta Just näin. sehän on se isoin niin kuin, oikeasti kysymys, että uskallatko sä olla tämän ajan keskellä kristitty? Uskallatko sä olla Jeesuksen seuraaja? Onko se niiden arvojen takana, mitä Raamattu puhuu ja niin poispäin? Että niin kuin, nyt mulla mä lähti ihan jonnekin. Ei, kun toi on totta siis. Tämähän on siis, vaikka me kovin nyt filosofisesti tässä ollaan puhuttu, niin siis sitten niin kuin arkitodellisuudessa tämähän tarkoittaa sitä, että uskallanko mä olla kristitty, eli ei vain, että uskallanko mä sanoa, että mä seuraan Jeesusta, vaan että onko mä se tyyppi vaikka koulussa, joka kysyn toisilta, mitä sulle kuuluu. Onko mä se tyyppi niin kuin mun työpaikalla, mikä niin kuin avaa ovet, on kohtelias, hymyilee, tekee palveluksen silloin, kun sitä ei pyydetä. Onko mä niin kuin seurakunnassa se, joka tekee ne niin kuin likaset työt, pyyhkii pöydät, pesee vessat, niin kuin, että ilman, että mua kysytään siihen. Onko mä kaupan kassalla se tyyppi, joka niin kuin on silmät auki ja katsoo, että voisiko mä auttaa jotain. Ja sitten niin kuin ihan äärimmäisyyksiin asti, niin kysymys, johon varmaan kenenkään, ketä jos siinä sulla on vaikea vastata, niin kuin, olisimme valmiiksi kuolee tämän uskon tähden. Niin. Että sitten mennään niin kuin tosi vakavaan kysymykseen. Niin. Ja silloin kaikki tämmöinen niin kuin what about me ja onko tämä nyt mulle sopiva, niin ne hävii kuvasta täysin. Yhtäkkiä sä ootkin, niin kuin, että eihän tota saa kysyä edes. Niin. Ja silti se on niin kuin, siinä ikään kuin paljastuu. Ja nyt kun mä sanon tätä tosi nöyrästi, koska mua pelottaa itsekin kysyä toi kysymys. Mutta jotenkin siinä paljastuu se, että mistä tämä mun usko on niin kuin rakennettu. Ja niin kuin onko mulla niin vahva luottamus Jumalan armoon ja johonkin sellaiseen, niin kuin, että kuolema ei ole loppu ja että kärsimys ei ole sinänsä vihollinen. No joo, isoja kysymyksiä. Mutta kyllä niin kuin yksilökeskeisyys oikeasti riisutaan aika isosti pois. Ja niin kuin kyllä. ensimetreillä, Joo. kun mietitään Jeesuksen seuraamista. Jep. Joo. Hei, tämän kysymyksen äärellä oltu tänään. Olisi kiva kuulla sulta, rakas kuulija, katsoja, mitä sä oot miettinyt, jos sä oot tänne asti jaksanut kuunnella, onnittelut jo siitä. Miten sun elämä, ootko sä rakentanut sun uskoa itsestäsi käsin, sun tavoitteesta käsin? Ja miten se voisi olla muuttua siihen, mihin tässä ollaan puhuttu, että entä jos tämä ei olekaan vaan minä, vaan tässä keskiössä olisi Jeesus ja toiset ihmiset. Joo, kommatkaa. Yes. Me aloitettiin Joel Variksen kanssa ystäväkirjan täyttäminen. Ja nyt mä haluan tehdä sen sulle tähän loppuun. Loistavaa. Oletko valmis? Mahdollisesti. No sä oot kuullut nämä kysymykset. Niin. Eli koko nimi? Juha-Kalle Lehtonen. Ikä ja syntymäpäivä? 8.1.1976, kelaa sitä ja 50. Niin. Tästä on hauskoja rilsejä muuten tästä. Kun joo, tuli ihan sama mieleen.
Mutta nythän on alkanut tekemään toisinpäin. Onko? Että jos alkaa niin 2000, niin sitten tulee joku semmoinen gugu gaga. Niin, totta muuten. Joo, hyvä kosto. Jep. Sivilisääty. Naimisissa. Kuinka monta vuotta takana? Testi. 31. Ammatti. Mä oon ensimmäiseltä koulutukselta sosionomi. Sitten mulla on toi ison kirjan maisteri. Mun ammattinimike on lähetystön yksikön päällikkö. Mä en tiedä mikä mun ammatti. Sitten mä oon seurakunnassa niin kuin pastorinimikkeellä myöskin. Okei. Oman toimenohjelman, mutta joo. Siinä on aika monta. Tommosia. Monta. Salainen pahe. Onko mun niinku salaisia paheita? Musta tuntuu, että kaikki mun paheet on niin ilmeisiä. Salainen pahe. Okei. Joo, sori. Jotain semmoinen, mitä mä tekisin niinku yksin ja mitä mä vähän häpeisin. Niinku. Mitä niitä nyt voisi olla? Ei se ole pakko olla semmoinen. Jos se nyt on joku... No, se voi olla vaikka joku lastenkarkkien syönti. Lastenkarkkien syönti, ei sekään, ei ole salainen pahe. Varmaan tää nyt meni ihan, mutta siis laiskottelu. Okei. Okei. En mä tiedä. Mikä on tekopyhä? Kaikki itsekeskeisyys ja itsensä korostaminen ja itsensä parempana pitäminen kuin toinen. Lempikertomus Raamatusta. Klassikko Daavid ja Goljat. Okei. Joo. Mikä saa sut ilahtumaan? Kauniit sanat ja lahjat ja läheisyys. Ihastumaan? Vihastumaan. Kuulit ihastumaan. Vihastumaan. Valehtelu. Joo. Se on ihan kauheata. Se on kyllä hirveätä. Mikä on sun motto? Mä muistan, että mulla saattaa edelleenkin lukea jossain Instassa tai jossain tää syty ja sytytä. Niin totta. Mut ei se kyllä. Siis ei se kyllä ole. Niinku se on ihan kauhea. Se on niin sellainen niinku... Hyvä, kun sä olit vaan silleen, sitä, mutta ei se kyllä. Niinku, kun se on tietysti niin sellainen, niinku, että hohojakkaa, että koitan nyt siinä niinku... Poltapa kynttilää molemmista päästä. Onko toi tulisielun? Se on ollut ensin muun ja sitten mä oon antanut sen tulisielun. Okei. Tai jotenkin tälleen se on mennyt. Joo. Mutta siis mitäköhän mun motto voisi olla oikeasti? Se voisi olla varmaan joku tämmönen niin kuin, että mieluummin vaikka, että rakasta ja ole rakastettu. Ihan. Arvokkain asia, jonka omistat. No, perhe, mutta jos sitten olisi joku tämmöinen niin kuin joku asia, niin ei me talokaan omista, kun se on pankille vielä lainaa. Niin aivan kauhean. Mä oon ihan lukos näissä kysymyksissä. että niinku, millä tasolla arvokkain? No sanotaan jo, enkä mä mun perhettäkään omista. Se on yliajattelu. Joo, nyt mä yliajattelen ihan täysillä. No niin, mennään tähän vihkisormukseen niin kuin Joel Variskin. No niin. Eikä tää oikeasti tää varmaan maksoi, niin euroista oli varmaan joku 30 €, tiedätkö? Me oltiin niin köyhiä silloinkin. No niin. Mutta se on tää sama edelleen. Tää on tää sama. Okei, aika kiva. Lempikesämuisto. Mä jotenkin Sun lähti lapasesta. Olen. Lempikesämuisto. Kyllä se varmaan on, tiedätkö, joku kesäleirin jotkut pelit ja leikit ja se niinku, se fiilis saa järvessä uida ja olla ystävien kanssa. Joo.
Mä en osaa silleen niinku kohdentaa, että joku yksittäinen, mutta tämmöinen niinku musta tuntuu, että niinku, vaikka leirit on vieläkin siis ihan, niin ei siinä mitään, mutta jos niinku, silloin kun mä oon ollut lapsi, silloin varmaan te ootte ollut semmoisia nuoria aikuisia. Silloin oli tietysti semmoinen sketsimeininki leireillä isosti. Eikö teillä enää ole? No ei oo. Meillä on edelläkin ihan täysiä. Ihan... Oikeesti? Joo. Mä tuun teidän leirille. Tervetuloa. Siis sketsit on niin kova juttu. Joo, niissä oli niinku, tommoisissa niinku ysärileireissä oli niinku fiilistä. Jep. Siellä on niinku huoletonta. Ei ollut turvallisuussuunnitelmista tietoakaan. Niin, kristityn vaelluksessa kuulen niinku tulet roihus, eikä mietitty siellä mitään. Painettiin ja syötettiin lapsille kaikkea. Joo, just niinku, ai että. Asia, jota monikaan ei tiedä minusta. Eli sinusta. Joo. No, varmaan moni ei tiedä, että mä oon vaikkapa sanottanut lauluja. Oikeasti? En mäkään tiennyt. Noniin. Ihan jotain En mä tiedä, onko ne kuinka legit, mutta siis... Ylistyslauluja. Joo, tai semmosia ehkä enemmän tarinallisia, mutta kuitenkin siis Okay. way back, silloin kun mä olin Järvenpään Salmilla niin töissä, niin sit siellä oli tämmönen Salm House Band, joka siis on jopa julkaissut äänitteen, jonka äänitteessä, jos siellä nyt on 10 laulua, niin mä oon niistä varmaan 7. Siis laulaksä? En siellä. Oon mä siis aikoinaan laulanut ja johtanut ylkkääkin. Ja... Oikeesti? Joo. Ja siis, niin ehkä sä sitä käyt tiedä. En mä tiedä. Joo, siis... Onko se ollut semmoinen kitaran kanssa, Kyllä. Joona Salo? Kyllä. Ensin käyt vetää ylistyksen ja sitten puhut puheen. Joo, sitten samalla miksaat itseni. Ja... siis mä oon tehnyt aika kaiken. hauska. Sut pitää laittaa joku päivä vielä. Never again. Ai että, katsotaan miten tää etenee. Okei, yksi unelmiani on joku unelmistasi. Viettää vähän niin kuin pitempi aika jossain vaimon kanssa jossain lähetystehtävissä. Tän hetken paras biisi. Tän hetken paras biisi on, mä oon kuunnellut sitä todella paljon, on siis Station Soundin, me julkaistiin nyt uutta musaa, niin siellä on, mä katson vielä sen biisin nimen, Tulkaa ja juokaa. Okei. Se on jotenkin, koskettaa tämmöistä meikäläisen runosielua ja kaipuuta Jumalan läheisyyteen. Ihana. Joo. Onko se niinku runoilija? Sä oot tehnyt runojakin. Ja siis joo, aikoinaan paljon. Siis kyllä nyt niinku tulee uusia juttuja esille. Mä jotenkin niinku osaan nähdä tätä, mutta siis... Mä piilottelen tätä mun synkkää puolta. Ihanaa. No ei, kun sehän on tommonen ihana puoli. Runotyttö. Niin. Terkkuja nyt viimeiseksi. Kenelle lähetät? Lähetetään terkkuja Elma Niemiselle ja Mirjam Reissille. Okei. Joo, Elmalle siis siksi, että mä juttelin sen kanssa tästä meidän podista. Joo. Ja sitten me saatiin siitä tosi hyviä ideoita siitä, että mitä täältä kanssa puhuu. Ja Kiva. sitten Mirjamille alias Mirkulle, koska me nähdään tästä tällä viikolla pitkästä aikaa, kun se on käymässä Suomessa. Okei, kiva. Joo. Loistavaa. Hei, ehkä meidän Kyllä tämän voi nyt lopettaa. Kyllä tämä jakso nyt taisi olla tässä. Ihanaa loppupäivää, yötä, aamua, mitä ikinä, missä Kyllä. kohtaa nyt kuuntelitkaan tätä. Ja mun pää alkaa olla ihan jumissa. Jep, nyt on hyvä aika lopettaa. Joo. Niin, hei, ei kiitos muuta kuin tosi seuraavaan paljon. kertaan. Nautinnollista elämää. Yes. Moi. Moro. Ajassa. Se puhuu sinulle.